world really needs new thinking on every aspect of our life. We need to improve and have a good management of the environmental resource, and the society need to think more on the environment and how to be living in a sustainable way. IT is really important to create a smart environment, an efficient environment. I am here to work in MHG because I like the environment and green stuff. I think green business is the future. MHG Systems on IT-talo, joka tekee pilvimobiilipalveluita semminkin metsäsektorille. Täytyy osata paikkatietoa, mobiiliohjelmointia, web-ohjelmointia, ymmärtää rajapinnoista, ymmärtää tietokannoista ja totta kai asiakkaallehan näitä tehdään, eli asiakasnäkökulma korostuu kaikessa. Sen takia aina täytyy tuotekehityksessä olla niitä pilotoivia asiakkaita koko ajan hands-on, jolta saadaan sitten palautetta ja jonka mukaan osaltaan sitten tehdä käyttöliittymiä ja muuten tehdä näistä palveluista hyvin käyttäjäystävällisiä. Käytännössä koko tämä metsäarvoketju on meidän asiakaskuntaa. Metsäomistajat on tärkeä kohderyhmä ja sitten metsäpalveluyrittäjät, isoja tämmöisiä metsärahastoja, isoja metsäomistajia, joille on apua semminkin sitten näistä uusista remote sensing, kaukokartoitus, satelliittipohjaisista teknologioista, niin kaikista näistä meidän asiakaskunta koostuu. Koodit, mitä tehdään, niin on niin sanotusti tehty in-house ja hyödynnetään näitä open source-juttuja ja metsäpuolella tietysti korostuu esimerkiksi Maanmittauslaitoksen kartat, Metsäkeskuksen metsävaratieto metsään.fiistä, puumarkkinapaikalla Luonnonvarakeskuksen hintatieto puukaupasta. Sitten tällä satelliittimaailmassa se on avautumassa kokonaan. Komissio on tehnyt päätökset, että kaikki ESAn, Euroopan avaruusjärjestön tuottama tieto on open sourcea ja sinne avataan rajapintoja. Eli käytännössä palvelu hakee hyvin monesta rajapintojen kautta tietoja ja yhdistää ne sitten. Käyttäjä ei välttämättä tiedä eikä tarvitse tietää, että mistä se palvelu ikään kuin syntyy, mistä se tieto tulee. Lähinnä meillä IT-palveluita käytetään tuohon paikkatietohallintaan, eli tehdään hakkuita metsässä ja jonka jälkeen toimitetaan puutavara tien varteen ja tämä puuvarasto sitten laitetaan järjestelmään, jossa se pysyy sitten yllällä, jolloin voi myöhemmin haketta ja käydä hakettamassa tienlaista pois. Käytämme tätä IT-järjestelmää sitten oman kirjanpidon ylläpitämiseen, eli kirjanpito ja paperityö on omalla tavallaan helpottu, se pysyy koko ajan ajan tasalla, ei tarvitse Exceleittenkään ja niin Excelitten tulevien virheiden pelata, että nyt on omalla tavallaan pystytään nappia painamaan, saa kuukausikosteet paljonko on tällä hetkellä varastossa puuta ja paljon, mikä on sen arvo. Että inhimilliset virheet omalla tavallaan vähenee ja sitten se on paremmin ajan tasalla sitten tämä tieto. Että tämmöinen paikkatietohallinta ja tämmöinen, niin siellä on hakkurissa on sitten nytkin jo kännykät käytössä, että pystyy katsoa kännykällä suunnistaa, on GPS käytössä. Että ei mennä kohteelle, sitten huomataankin, että joo, että käytiin siellä muuten kuukausi sitten, mutta sinne jää yksi pieni nykäre toinen nurkkaan, kun ei käyty sitä. Että tämmöistä paljon tämmöisiä inhimillisiä tekijöitä jäänyt pois sitten. Että. Katseet hyvin pitkälle kohdistuu kaukokartoitusmaailmaan ja mitä tämä satelliittiteknologia tuo. Totta kai tämmöisen tiedon myllyttäminen vaatii valtavia tietokoneita ja yhteistyökumppaneita, rajapintoja, joihin me nyt panostetaan esimerkiksi Databio-hankkeen kautta ollaan siinä tämmöisen metsätyöpaketin vetäjä ja tämä Databio-hanke, 3-vuotinen hanke on Euroopassa nyt suurin tämmöinen big data-hanke. Tämän hankkeen myötä pystytään tuomaan uusia palveluja tähän Woodikseen. Siihen puolelle ollaan paljon panostamassa.